Pöö, se olenkin minä, Hurhur Games. Oikein hyvää syntymäpäivää. Ja Santtu, mä rakastan sun videoita. Quality content. 27, keep it up. Moikka Santtu, mä kuulin, että sä täytät 13 vuotta, joten tosi hyvää 13-vuotiaan synttäriä sulle. Ja hei, muista juhlia ankarasti, eli biletä bro, ja muista syödä paljon karkkia. 13 täyttää vaan kerran elämässä. Kerro Jusulle terkkuja. Peace. Moi Santtu, mä kuulin, että sä täytät 13, hyvää syntymäpäivää. Mä tuossa olet tämmösen sipulin synttärilahjaksi. Monelle ei ole tällaista sipulia, tuo vitsin hieno sipuli. Ja joo. Welcome to my mind. We are mining diamonds. We are not a strip mine. We don't have to fly mobs. Vittu, nyt täytyy ampua. Sinne menee kaksi tyyppiä. Se vie... Mitä tyrannosaurus? Missä sä oot? Mä en ole... Vähän korkeammin talolla. 0 luksia sekuntia. Ole nyt! Santtu, mitkä on sun lempipornosivustot? Mä en oo itse katsonut pornoa. Etkö? Tässä on joku pakko valita, niin pikku kakkonen varmaan. Haista paskoa! No mitä vittua sinäkin siellä ulkipuolella? Ai seemeli seikeli. Mä käväsen tuossa huussissa. Mä jätän tän kameran tähän kuvaamaan. Mut mä tuun ihan kohta. Kauhee jyytihätä. Suomen kielellä piti käydä vääntämässä paskaa. Onks sillä ihan kaikki kunnossa? Se ei päässy kamerille, niin se tulee vähän harmittaa. Ei vähän harmittaa. Vähän harmittaa. Onks siellä pikkukakkosen sivullakin taitaa olla hentaita? Pysy jotain. Kasvoja 1, isot kasvot, kasvoja 0. Kyllä. Mä yritän ensin sen kohan, mistä näkyy sun kasvot kaikista parhaiten. No niin, näkyyks ne nyt? Santtu, minkä kokoinen muna sulla on? En mä oo koskaan mitään myötä. Täytyis joskus kyllä ottaa jännisiä mitään kanssa. Mä oon sieltä kuvan, kun sä näytät noin meemiltä nyt. Noin. Käsien pesu, se on tärkeä juttu, oli käsissä iso tai pienikin sutu. Kato käsissä, hengaa ne bakteeriörkit ja käsilässä kuitenkin kaikkee törki. Moi! Moi vaan! Se oli Santtu täällä! Taaaaaa!